Jumalan rauhaa, rakkaat ystävät. Aloitetaan Jumalan sanalla. Matteuksen evankeliumin 10. luvusta. Nyt tämmöistä vähän vakavampaa tekstiä. Kavahtakaa ihmisiä, sillä he vetävät teidät oikeuksiin ja synagogissaan teitä ruoskivat. Ja teidät viedään maaherran ja kuningasten eteen minun tähteni todistukseksi heille ja pakanoille. Mutta kun he vetävät teitä oikeuteen, älkää huolehtiko siitä, miten tai mitä puhuisitte, sillä teille annetaan sillä hetkellä, mikä teidän on puhuminen. Sillä te ette itse puhu, vaan teidän isänne henki puhuu teissä. Ja veli antaa veljensä kuolemaan, ja isä lapsensa, ja lapset nousevat vanhempiaan vastaan ja tappavat heidät. Ja te joudutte kaikkien vihattaviksi minun nimeni tähden, mutta joka vahvana pysyy loppuun asti, se pelastuu. Sitten tuolta jakeesta 28. Älkää peljätkö niitä, jotka tappavat ruumiin, mutta eivät voi tappaa sielua, vaan ennemmin peljätkää häntä, joka voi sekä sielun että ruumiin hukuttaa helvettiin. Eikö kahta varpusta myydä yhteen ropoon, eikä yksikään niistä putoa maahan teidän isänne sallimatta. Ovatpa teidän päänne hiuksetkin kaikki luettu. Älkää siis peljätkö, te olette suurempia arvoiset kuin monta varpusta. Sen tähden jokaisen, joka tunnustaa minut ihmisten edessä, minäkin tunnustan isäni edessä, joka on taivaassa. Joka kieltää minut ihmisten edessä, sen minäkin kiellän isäni edessä, joka on taivaassa. Me eletään nyt semmoista aikaa, kun kaikkialla maailmassa niin alkaa tämmöinen, tai on alkanut jo monin tavoin kristittyjen vainoaminen tai Raamatun luvun estäminen, tai kouluista on tietysti uskonnonopetukset monin paikoin kokonaan jätetty pois, ja vaan semmoisia eri uskontoja opetetaan. Ja sitten maailmalla on paljon näitä, jotka kärsivät uskonsa tähden. Viime aikoina on Kiinasta kuulunut uutisia. Sanotaan, että Kiinassa, kun hallitus ei saanut kitkettyksi pois kristinuskoa, vaan se leviää ja leviää siellä, niin se on päättänyt painattaa uudenlaisen raamatun. Sellaisen raamatun, jossa Jeesus kuvataan niin hirveäksi, että ihmiset ei halua olla missään tekemisessä hänen kanssaan. Näin on heidän ajatuksensa. Ja siellä on kuulemma ainakin yksi kohta, kerrottiin, mitä siellä oli jo niin kuin muutettu. Tämä, missä Jeesuksen luokse tuotiin syntinen nainen. Ja siinähän he kysyvät, että mitä Jeesus siitä sanoo, kun nainen oli tavattu itse teosta. Niin Jeesus sanoi, joka teistä on synnitön, heittäköön ensimmäisen kiven, kun lain mukaan tällainen olisi kivitettävä. Ja sitten nämä lähtivät pois yksi toisensa jälkeen, ja nainen jäi yksin Jeesuksen kanssa. Ja Jeesus kysyi, että missä sinun tuomitsijasi ovat, eikö kukaan sinua tuominut? Ja hän sanoi, ei Herra. Ja Jeesus sanoi, en minäkään sinua tuomitse. Mene ja älä tästä edes enää syntiä tee. Tämä on sitten muutettu. Edelleen siinä toiset lähtevät, kun tunsevat syntisyytensä. Mutta sitten jää Jeesus sen naisen kanssa. Ja Kiinassa on sitten päätetty muuttaa tämä tarina niin, että Jeesus sanoo, että minäkin olen syntinen ja tappaa kivittää sen naisen siihen. Sieluvihollinen yrittää kaikkensa, että mahdollisimman moni ihminen joutuisi hänen kanssaan sinne
paikkaan, joka on varattu sieluviholliselle ja hänen enkeleilleen. Ja kaikenlaista vainoa nyt liikkeellä. Pohjois-Koreassa kidutetaan kaikin mahdollisin tavoin. Ja sanottiin, että näissä työleireillä, mihin niitä lähetetään, niin jossain kerrottiin, että jopa 70% on uskovaisia niistä ihmisistä, jotka sinne on laitettu. Ja sitten heitä vielä siellä kaiken lisäksi kidutetaan ja pidetään nälässä. Ja siellä on kaikenlaisia kidutustoimenpiteitä. Jeesus sanoo tässä, että hän ennustaa sen. Hän sanoo, että teitä viedään maaherrain ja kuningasten eteen. Mutta tässä on yksi asia, joka mua on niin kuin puhutellut tässä viime päivinä. Tässä on semmoinen pieni lauseen osa, jossa sanotaan, että kun siinä sanotaan, että teidät viedään maaherran ja kuningasten eteen minun tähteni, niin se jatkuu, että todistukseksi heille ja pakanoille. Todistukseksi heille ja pakanoille. Aikaisemmin, aina kun tuli puhe näistä kärsivistä kristityistä, vainotuista kristityistä, niin mä aina ajattelin, että täytyy rukoilla, että Jumala varjelisi ne, että ne joutuisi vangituiksi tai että ne pääsisivät pian pois vankilasta ja ettei niitä paljon kidutettaisi ja että Jumala varjelisi heidät. Nyt kun mä oon enemmän ollut viime kuukausina ja ehkä tässä viimeisen vuoden aikana oikein saanut Herran kanssa uudistua oikein, Jumala on alkanut puhua monenlaisista asioista ja muun muassa tästä asiasta tätä, että heitä viedään maaherrojen ja kuningasten eteen minun tähteni todistukseksi heille ja pakanoille. Ja niinpä Jumala on jollain tavalla näyttänyt minulle sen, miten väkevä ja voimallinen se todistus on silloin, kun joku, jonka Herra on sallinut joutua sinne vankilaan tai työleirille, kun hänen elämässään Jumalan voima tulee suureksi. Kun hänen elämässään Kristuksen kirkkaus näkyy. Kun hän saa siitä vihasta, kaunasta, katkeruudesta, vankeuden pilkasta, siitä häväistyksestä huolimatta osoittaa rakkautta näille, jotka häntä vainoavat. Ja niin mä oon viime kuukausina itkien rukoillut Herraa, että Jumala armahtaisi näitä uskonsa tähden vankilassa olevia tai vainottuja tai kidutettuja, antaisi heille uuden voiman. Antaisi heille väkevän Pyhän Hengen läsnäolon. Vahvistaisi heitä. Ruokkisi heitä taivaallisille. Antaisi Jumalan sanan tulla lohdutukseksi. Antaisi enkeleitä palvelemaan. Antaisi sellaisen väkevän voiman, mikä olisi todistuksena näille, jotka heitä vainoavat. Koska he eivät saa todistusta mistään muualta. He eivät kuule, eivätkä näe, he eivät ymmärrä. Mutta jos Jumalan voima tulee hänen omissansa suureksi, jos nämä, joita vainotaan, kestävät sen väkevästi, väkevän Jumalan voiman ansiosta, nuo ihmiset saavat nähdä Jumalan kirkkauden, saavat katsella Kristusta näissä ihmisissä.
ja he voivat pelastua. Se voi olla heille ainoa keino. Se voi olla ainoa mahdollisuus. Ja siksi, rakkaat, rukoillaan paljon noiden puolesta. Rukoillaan heidän puolestaan, jotka kärsivät. Mä uskon, että meille on tulossa se samanlainen aika. Tänään on ollut tämä päivärässä sen hovioikeuskuulustelu. En tiedä tulosta, en ole kuullut siitä yhtään mitään. Mutta sekin on ihan tämmöinen selkeästi vihollisen hyökkäys. Selkeästi vihollinen haluaa vähentää Jumalan sanan vaikutusvaltaa meidän kansan keskellä. Mutta rakkaat, meitä ei voitettu. Jeesus on voittaja ja me olemme hänen puolellaan. Meidän ei ole tarkoitus pelosta antautua hiljaiseksi. Meidän on tarkoitus nostaa päämme. Meidän on tarkoitus elää niin lähellä Kristusta. Etsiä niin hänen läsnäolonsa ja hänen kasvojensa. Että mikään muu ei tunnu enää niin tärkeältä. Jos me ajattelemme Paavalia, niin se Jumalan rakkaus, jonka hän oli kokenut siinä kaikessa läheisyydessä, Jumalan läheisyydessä, siinä kutsussa, siinä uskon tulemisessa, siinä Jumalan läheisyydessä, se oli niin väkevä, että kerran toisensa jälkeen vainottuna, piestynä, pahoinpideltynä, kivitettynä, vankilassa istuen, hän aina nousi. Hän ei lopettanut, hän lähti liikkeelle. Ja aina julisti ristiinnaulittua Kristusta, Jumalan voimaa, Jumalan pojan verenpuhdistavaa voimaa. Jumala lähetti meidät julistamaan evankeliumia kaikille kansoille. Se annettiin tehtäväksi. Mitenhän me olemme tämän tehtävän suorittaneet omalla kohdallamme? Miten sinä olet suorittanut? Miten minä? Onko tänne elämän huolet vieneet tilanteen siihen, että kaikki muu on jäänyt ikään kuin syrjään? Vai onko pelko asettanut rajan sille, että et uskalla todistaa, että et uskalla tunnustautua Kristuksen omaksi? Entä minä? Ihan sama kysymys minulle. Jeesus tuli, ja hän tuli kaikkia varten. Hän tuli niitäkin varten, jotka vainoavat tai jotka eivät hyväksy, jotka pilkkaavat, jotka vaikka kiusaavat meitä sen tähden, että me olemme hänen omiansa. Hän tuli heitä varten. Ja se todistus, se valkeus, Jumalan valkeus, sen pitäisi näkyä meissä. Se Jumalan rakkauden pitäisi näkyä meissä. Sen Jumalan armahtavan laupeuden pitäisi näkyä sinussa ja minussa. Silloinkin, kun ihmiset vainoavat tai pilkkaavat. Tällä hetkellä maailmassa on paljon, paljon kärsimystä. Ukrainan sota on tuonut kärsimyksen tuohon melkein joka päiväiseksi meille nähtäville. Siellä puolin ja toisin kaatuu miehiä ja naisia sodassa. Perheet itkevät isiä ja äitejä ja poikia ja tyttäriä. Jumala tahtoo tässä tilanteessa puhua meidän sydämille. Meidän, jotka hänet tunnemme, hän haastaa meidät taistelemaan uskossamme.
vihollisen valtio vastaan. Ja niille, jotka eivät usko, hän kehottaa tulemaan tykönsä, että saisi antaa iankaikkisen elämän Kristuksen haavojen kautta, hänen kärsimisensä tähden. Mä oon viime aikoina paljolti miettinyt sitä, että kun meidän tilanteet hengellisellä kentällä on muuttuneet ihan radikaalisesti muutamassa vuosikymmenessä. Ja nyt oikein kovaa tahtia tässä viime vuosina. Ja jotenkin tuntuu hurjalta ajatella, että Jumalan sana, joka selkeästi antaa ohjeita elämässä, niin se halutaan vesittää tai muuttaa. On praidia, jossa siis kerta kaikkiaan vaaditaan hyväksymistä sille, minkä Jumala kieltää. Mikä on Jumalalle kauhistus. On kirkkojen työntekijöitä, jotka selittävät asian toisen. Jotka muuttavat evankeliumin. Ja jos me muutamme evankeliumin, jos me annamme periksi sille, mitä sielun vihollinen haluaa. Että siitä sanassa sanotaan, että siitä ei kato yksikään piirto Jumalan silmissä. Meillä ei ole mitään oikeutta muuttaa Jumalan sanaa. Ja jos me muutamme sen, niin sen eläväksi tekevä voima, se häviää. Kristus ei ole enää pelastaja. Elämä puuttuu julistuksesta. Ja sitten ei ole enää tarjolla elämää niille ihmisille, joille julistetaan evankeliumia, joka ei ole täyttä evankeliumia. Joka ei ole Jumalan tahdon mukaista evankeliumia. Jumala tahtoo uudistaa kansansa. Hän etsii niitä miehiä ja naisia, vaikka siinä heikkoudessa. Siinä omassa epäonnistumisessa ja siinä heikkoudessa hän haluaa kutsua, antaa uuden näyn, antaa uuden voiman, antaa uuden tehtävän, että lopun aikana, tänä aikana, jolloin vihollinen yrittää purkaa käskyt, niin me saisimme olla julistamassa Kristusta. Ristiin naulittua ja hänen verensä voimaa ja Jumalan käskyjen todellisuutta. Saisimme pitää kiinni niistä, että jotkut voisivat vielä pelastua. Veretön evankeliumi tai evankeliumi, jossa annetaan periksi inhimillisen mielen vaatimuksille. Tehdään kompromissia. Se evankeliumi ei pelasta. Se ei vie perille asti. Ennen laulettiin laulua, kuinka on sun sieluslaita. Minne kuljet, matkamies? Lavea on tie tai kaita. Kumpi niistä sinun ties? Kumpi on, sä vastaa. Molemmat ei olla voi. Kaitatie on vaivalloista, siksi harvat löytää sen. Helpompaa on käydä toista joukon kanssa nauraen. Kumpaa joukkoon kuuluneet? Molempiin et kuulu. Et. Eri tiet ja eri määrä, minne kulkijanne vie. Kuolemaan tie päättyy väärä. Elämään vie kaitatie. Mieti tarkoin, matkamies, kumpi niistä sinun tiesi. Jeesus sanoi täällä näin, että jokaisen, joka tunnustaa minut ihmisten edessä, minäkin tunnustan isäni edessä, joka on taivaissa. Mutta joka kieltää minut ihmisten edessä, sen minäkin kiellän isäni edessä,
joka on taivaassa. Ja hän sanoi, että älkää luulko, että olen tullut tuomaan rauhaa maan päälle. En ole tullut tuomaan rauhaa, vaan miekan. Ja sitten hän sanoi, olen tullut nostamaan pojan riitaan isänsä kanssa ja tyttären äitiänsä vastaan ja minien anoppiansa vastaan ja ihmisten vihamiehiksi tulevat hänen perhekuntalaisensa. Se johtuu Jeesuksesta. Jeesus on ikään kuin vedenjakaja. Siinä joko valitaan Jeesus tai valitaan ei Jeesusta. Ja sitten tulee tämä riita. Sitten tulee tämä sota, perhekunnittain jopa. Ja se nähdään erityisesti tällä hetkellä muslimimaailmassa, missä islam ei hyväksy kääntymistä kristinuskoon. Ja siellä sitten moni saa kokea kovia perheensä taholta tai yhteisönsä taholta. Jumalan sanassa täällä ilmestyskirjassa jollain tavalla tähän liittyen ajattelin, kun täällä on nämä seurakunnat, joille Jeesus antoi kirjeen näille seurakunnille, niin täällä on, täällä on erilaisia seurakuntia. Siellä oli Efeson seurakunta, josta todettiin, että se oli rakkaudeton seurakunta. Siellä sanottiin, että se minulla on sinua vastaan, että olet hyljännyt ensimmäisen rakkautesi. Muista siis, mistä olet langennut ja tee parannus ja tee niitä ensimmäisiä tekoja. Mutta jos et, niin minä tulen sinun tykösi ja työnnän sinun lampujalkasi pois paikaltasi, ellet tee parannusta. Rakkaudet on seurakunta. Tässä puhutaan seurakunnasta, mutta tämä ihan samalla tavalla koskee meitä yksilöä, kristittyjä, yksilöä, uskovaisia. Olenko minä rakkaudeton? Puuttuuko, onko ensimmäinen rakkaus hävinnyt? Onko tilanteessa, jossa Jumala joutuu sanomaan, että tee parannus? Siinä parannuksen teossa, kun me etsimme Jumalan kasvoja uudestaan, etsimme hänen tahtonsa toteutumista, niin hän uudistaa meidän uskonnamme ja täyttää meidät jälleen rakkaudella. Saamme jälleen kokea niitä ensimmäisen rakkauden tekoja suhteessa Jumalaan ja suhteessa lähimmäisiin. Sitten oli Smyrnan seurakunta, vainottu seurakunta. Siellä sanottiin, että minä tiedän sinun ahdistuksesi ja köyhyytesi. Sinä olet kuitenkin rikas. Mitä pilkkaa sinä kärsit niiltä, jotka sanovat olevansa juutalaisia, eivätkä ole, vaan ovat saatanan synagogaa. Älä pelkää, mitä tulet kärsimään. Katso, perkele on heittävä muutamia teistä vankeuteen, että teidät pantaisiin koetukselle. Ja teidän on oltava ahdistuksessa 10 päivää. Ole uskollinen kuolemaan asti, niin minä annan sinulle elämän kruunun. Kärsivä, vainottu seurakunta. Niin kuin nyt monet seurakunnat Kiinassa, Pohjois-Koreassa, Intiassa. Intiassa on poltettu kirkkoja nyt niin paljon. Pakistanissa on poltettu kirkkoja ja vainottu seurakuntalaisia, ajettu pois. Mutta jostain kumman syystä sen vainon keskellä on monin paikoin alkanut herätys. Siellä, missä tuntuu, että vihollinen nitistää koko seurakunnan, siellä yhtäkkiä se Jumalan voima, joka laskeutuu sen kärsivän seurakunnan ylle, se tulee niin suureksi, että ihmiset näkevät, että heillä on enemmän kuin noilla
jotka heitä vainoivat. Sitten on Bergamon seurakunta. Kompromisseja tekevä seurakunta. Siellä sanotaan, että minä tiedän, missä sinä asut, siellä missä saatanan valtaistuin on, ja sinä pidät minun nimestäni kiinni, etkä olet kieltänyt uskoani niinäkään päivinä, jolloin Antipas minun todistajani, minun uskolliseni, tapettiin teidän luonnon siellä, missä saatana asuu. Mutta minulla on vähän sinua vastaan. Sinulla on niitä, jotka pitävät Bileamin opista kiinni. Hänen, joka opettaa Baalakia virittämään Israelin lapsille sen viettelyksen, että söisivät epäjumalalle uhrattua ja haureutta harjoittaisivat. Ja myöskin niitä, jotka samoin pitävät kiinni Nikoliittain opeista, joka oli oppi, että voit tehdä mitä tahansa, kun olet kerran uskoon tullut. Ja Jumala sanoo, tee parannus. Et voi olla, kun Kristuksen veri on sinut puhdistanut, niin se ei tarkoita, että olet uskoon tullut ja anteeksi saanut, niin se ei tarkoita, että sen jälkeen voit elää miten tahansa, koska olet uskoon tullut. Ei. Raamattu kertoo, kehottaa pyhitykseen, kehottaa muuttumaan mieleltä, mielen uudistuksen kautta. Ja se uudistuminen tapahtuu yhteydessä Kristukseen ja Jumalan sanaa tutkimalla ja lukemalla. Etsimällä Jumalan kasvoja. Siinä, kun me saamme katsella häntä ikään kuin viipymällä hänen edessänsä, niin me muutamme. Ja Jumala saa näyttää, mikä on vialla. Saa näyttää, missä olemme erehtyneet. Ja hän antaa voiman pois panemiseen, kun me sen haluamme. Sitten oli Tyatiran seurakunta. Minä tiedän sinun tekosi ja rakkautesi ja uskosi ja palveluksesi ja kärsivällisyytesi, ja että sinun viimeiset tekosi ovat useammat kuin ensimmäiset, mutta se minulla on sinua vastaan, että sinä suvaitset tuota naista, Iisebeliä, joka sanoo itseään profeetaksi ja opettaa ja eksyttää minun palvelijoitani harjoittamaan haureutta ja syömään epäjumalalle uhrattua. Että sinä suvaitset. Tällä hetkellä, kun ajatellaan, niin Jumalan seurakunta tekee paljon kompromisseja näissä asioissa, setan näissä jutuissa. Siinä, missä Jumalan sana selkeästi sanoo, että se on Jumalalle kauhistus, niin siellä on Jumalan seurakuntia, jotka haluavat miellyttää kaikkia. Ja niin he julistavat toisenlaista evankeliumia. Pidetään huoli siitä, että me emme suostu siihen, että me emme julista evankeliumia, joka on ohitse sen, mitä on kirjoitettu. Tehdään parannus, jos ollaan eksytty sille tielle. Sitten oli seurakunta, josta todella sanottiin, että se on kuollut seurakunta. Sardeen seurakunnan enkelille kirjoitettu, näin sanoo hän, jolla on ne Jumalan 7 henkeä ja ne 7 tähteä. Minä tiedän sinun tekosi. Sinulla on se nimi, että elät, mutta olet kuollut. On vain ulkonainen kuori. Ei enää mitään Jumalan voimaa. Ei mitään totuutta. Mutta heillekin Jumala sanoo, herää valvomaan ja vahvista jäljelle jääneitä, niitä, jotka ovat olleet kuolemaisillaan. Muista siitä, mitä olet saanut ja kuullut, ja ota siitä vaari. Ja tee parannus. Jos et valvo, niin minä tulen kuin varas. Etkä sinä tiedä, millä hetkellä sinun päällesi tulee. Kuitenkin Sardessa oli sitten niitäkin, jotka
eivät ole tahranneet vaatteitaan. Mutta yleisesti ottaen seurakunta oli kuollut seurakunta. Seurakunta, joka oli nimellisesti Jumalan seurakunta, mutta sisältä täysin kuollut. Ei voimaa, ei uskollisuutta, ei rakkautta, ei todellista yhteyttä Jumalan kanssa. Mutta silloinkin Jumala sanoo, tee parannus. Meillekin on voinut käydä silleen. Itse kullakin voi olla aikoja, jolloin tuntuu, että on niin paljon kaikkea ollut, että mä oon ihan sisältä kuollut. Jumalan sana sanoi, että tee parannus. Herää ja valvomaan. Etsi jälleen Jumalan kasvoja. Etsi sitä, mikä alun perin oli. Minkä takia seurakunta perustettiin? Minkä takia, kun tulit uskoon, mitä koit? Miten lähdit liikkeelle? Mistä olet ehkä liukunut pois jostain syystä? Ja kuolemaisillasi, palaat takaisin. Etsi Herran kasvoja. Sitten oli Filadelfian seurakunta. Uskollinen seurakunta. Näin sanoo pyhä totinen, jolla on Daavidin avain, joka avaa eikä kukaan sulje, ja joka sulkee eikä kukaan avaa. Minä tiedän sinun tekosi. Katso, minä olen avannut sinun eteesi oven, eikä kukaan voi sitä sulkea. Sillä tosin on sinun voimasi vähäinen, mutta sinä olet ottanut vaari minun sanastani, etkä ole minun nimeäni kieltänyt. Ja sitten hän sanoo vielä, että koska olet ottanut minun kärsivällisyyteni sanasta vaarin, niin minä myös otan sinusta vaarin ja pelastan sinut koetuksen hetkessä, joka on tuleva yli koko maanpiirin, koettelemaan niitä, jotka maan päällä asuvat. Pidä mitä sinulla on, ettei kukaan ottaisi kruunaasi. Uskollinen. Jumalan lapsi tai Jumalan seurakunta. Hänelle luvataan, että minä pelastan sinut koetuksen hetkestä. Ja vielä on kehotus, pidä mitä sinulla on, ettei kukaan ottaisi kruunuasi. Ja Laodikean seurakunta, penseä seurakunta. Minä tiedän sinun tekosi, et ole kylmä, etkä palaa. Oi, jospa olisit kylmä tai palava. Mutta nyt, koska olet penseä, etkä ole palava, etkä kylmä, olen minä oksentava sinut suustani ulos. Sinä sanot, minä olen rikastunut, enkä mitään tarvitse, etkä tiedä, että juuri sinä olet viheliäinen, kurja ja köyhä, sokea ja alaston. Minä neuvon sinua ostamaan minulta kultaa tulessa puhdistettua, että rikastuisit. Valkeat vaatteet, että niihin pukeutuisit, eikä alastomuutesi häpeä näkyisi, ja voidellaksesi silmäsi, että näkisit. Tällekin seurakunnalle Herra sanoo, että minä neuvon sinua ostamaan minulta. Vielä on parannuksen teon mahdollisuus. Jumalan seurakunnat voivat olla tämmöisiä, mutta me yksilö, ihmiset, meidän elämässä voi olla tällaisia vaiheita. Joitakin me ajattelemme, että ne on köyhiä. Me ajattelemme näitä vainottuja seurakuntia, Kiinan seurakuntia, joilla ei ole seurakuntarakennusta, jotka kokoontuvat milloin metsässä, milloin jossain merenrannalla. Ja julistavat evankeliumia kaikista vainosta huolimatta. Tai Pohjois-Korean seurakuntia, jossa kaikesta tulee rangaistusta, kun saadaan kiinni. Me ajattelemme, että he ovat köyhyydessä elävät. Ja me ajattelemme, että he ovat köyhiä ja reppanoita. Ne seurakunnat ovat rikkaampia kuin meidän seurakunnat. Heidän seurakunnassa evankeliumi menee eteenpäin. Heidän seurakunnissaan Jumalan tuli palaa. Heidän seurakunnissaan ei katsota sitä, miten minulle käy.
vaan että mahdollisimman moni saisi pelastua, mahdollisimman moni saisi kokea Jumalan väkevän voiman, veren puhdistuksen, päästi kiinni iankaikkiseen elämään. Niin seurakunnat ovat rikkaampia kuin me. Meillä on ulkonaisesti kaikenlaista, mutta he ovat sisäisesti täynnä Jumalan tulta. Ja sen kärsimyksenkin keskellä. Toki he tarvitsevat rukousta, he tarvitsevat, että me taistelemme heidän puolestansa. Vihollinen on voimallinen. Mutta he ovat uskaltaneet henkensä uhalla lähteä todistajan tielle, todistaa naapureille, todistaa muille ihmisille. Tehdä sen, mitä Jumalan sana sanoo, että menkää kaikkeen maailmaan ja julistakaa evankeliumia kaikille luodille. Ja Kiinan seurakunta vielä haaveilee lähettävänsä lähetyssaarnaajia, kun heillä on semmoinen näky, että takaisin Jerusalemiin. Että sinne asti julistetaan se Kiinan ja Jerusalemin väli vielä. Että evankeliumi kuuluu niille kansoille ja niille, jotka siinä välissä ovat sillä matkalla. Jostain kuulin, että olikohan se joku taiwanilainen seurakunta tai joku, en nyt muista missä se oli, joku seurakunta sanoi, että kiinalaisia on lähtenyt jo lähetystyöhön. En tiedä sitten, onko sieltä vai Taiwanilta, Kiinasta vai Taiwanilta, mutta noin 1500 henkeä on lähtenyt lähetystyöhön. Heillä on näky. Mikä on sun näkys? Mikä on näky meille? Minulla. Pelkäämmekö sitä, mitä maailmassa tapahtuu? Nämä kaikenlaiset näkymät sodista ja sitten kaikenlaiset luonnon katastrofit, jotka tuolla eri puolilla maailmaa on tuottaneet niin paljon tuhoa. Tulvat, tulipalot, pyörimyrskyt. Semmoisissa paikoissa, jos ei enää ole ollut. Kaikenlaista Jumala sallii herättääksensä mahdollisimman monta etsimään taivaallista Jumalaa, etsimään Jumalan kasvoja, että he voisivat tulla pelastetuiksi. Kristuksen työ ei olisi turha teidän kohdallaan. Mutta miten on? Kuinka moni heistä on kuullut edes evankeliumia oikealla tavalla? Olemmeko me, jotka uskomme, olleet kirjeitä, olleet Kristuksen tuoksu? Että ne, jotka joutuvat vaikeisiin tilanteisiin tuolla maailmalla, että ne tietäisivät, mistä apu tulee, kun tulee se kova paikka. Tulee se paikka, jossa kukaan muu ei voi auttaa. Toki Jumala tekee ihmeitä ja ilmestyy ihmisille, jotka totuutta etsivät. Etenkin juutalaisten ja muslimien keskuudessa. Jeesus ilmestyy väkevällä tavalla. Ja siellä Jumala tekee ihmeitä. Mutta he lähtevät liikkeelle väkevästi ja voimallisesti julistamaan sitä elämää, jonka he ovat löytäneet Kristuksessa. Näyttämään todeksi se, mitä heidän elämässä on tapahtunut, kun Jeesus Kristus, Jumalan kuin poika, pesi pois heidän syntinsä. Ja he tulivat vapaiksi. Amerikassa on tällä hetkellä suuria seurakuntia, jotka ovat tehneet kompromisseja islamin kanssa. Ja nämä uskoon tulleet muslimit ovat aivan kauhuissansa, kun siellä on alettu selittämään, että islamin Jumala Allah on sama kuin meidän Jumala. Ja
Ja Jeesus, kun on profeetta, niin mehän ollaan niin kuin suurin piirtein samoissa asioissa ja ei julisteta. Annetaan heidän pitää oma uskontonsa ja tervetuloa vaan meidän seurakuntaan ja ei julisteta semmoista, mikä on pahennusta. Ja nämä sanoo, että kun me kerrankin ollaan päästy pimeydestä valkeuteen, siitä islamin orjuudesta olemme päässeet vapaaksi. Niin sitten nämä haalistuneet, penseät kristityt julistavat, ettei tämmöistä tarvitse julistaa. He haluavat, he pettävät näitä muslimeja, jotka elävät vankeudessa, jotka elävät siinä islamin kahleessa. Meidän evankeliumin rakkaat ystävät, sen täytyy tulla puhtaana evankeliumina, sen täytyy tulla Jumalan sanan pohjalta. Sen elämän täytyy tulla julistetuksi, mitä Jeesus tahtoi julistaa. Se ei ole kompromisseja, se ei ole mielinkielin olemista ihmisten kanssa, että voitetaan ihmisiä. Se ei auta, jos me voitamme ihmisiä seurakuntiin. He eivät pelastu, jos he eivät tule oikeasti uskoon, jos me emme julista todellista evankeliumia. Kirkkorakennuksen sisälle saaminen tai seurakunnan yhteyteen sisälle saaminen ei pelasta ketään, mutta evankeliumissa on voima. Kristuksen veressä on voima tänä päivänä puhdistaa kaikesta synnistä. Ja evankeliumin sanomassa on voima. Paavali sanoi, että minä en häpeä evankeliumia. Sillä se on Jumalan voima itse kullekin pelastukseksi. Mutta se on kauhistus niille, jotka kadotukseen joutuvat. Ne, jotka eivät ota sitä vastaan, he joutuvat kadotukseen. Se on ihan selvä juttu. Ei ole olemassa semmoista, että no Jumala kyllä hyväksyy, kun sä oot niin hyvä ihminen. Ei hyväksy. Me ei voi antaa periksi näissä, mitä Jumalan sana sanoo, että sun täytyy tulla uskoon. Sun rakkaitteskin täytyy tulla uskoon. Sun sukulaistesi täytyy tulla uskoon. Juutalaistenkin täytyy tulla uskoon, jotka ovat Jumalan omaisuus kanssa. Se evankeliumi, todellinen evankeliumi, tuo esille Kristuksen sovitustyön kirkkaana ja sen, että kun Jeesus sanoi, että ei kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Jeesus on ainoa tie, totuus ja elämä. Yhden muslimin todistuksen tuossa ihan vastikään kuuntelin. Sitä useampi vuosi, kun se on tapahtunut. Hän oli Hizbollahin jäsen ja pari vuotta ollut tuolla jossain kuitenkin koulutettavana ja sitten meni muistaakseni Indonesian ja sitten hänellä oli väärennetty passi, kun hän ei oikein omalla nimellään halunnut kulkea ja siellä sitten rajalla todettiin, että täällä oli väärennetty passi ja hän sitten joutui vankilaan. Ja siellä vankilassa hän alkoi rukoilla Allahia ja yhtäkkiä ihan väkevä pahan läsnäolo laskettu siihen vankilakoppiin. Ja hän alkoi pelätä ihan hirveästi ja hän rupesi huutamaan, että Allahin nimessä mene pois. Ja se ei lähtenyt. Ja hän kuuli äänen, joka sanoi, että Jeesuksen nimessä. Hän ihmetteli ihan hirveästi, kun Jeesus on heille vain profeetta. Ja hän ihmetteli sitä, että miten tämä nyt näin on. Mutta hän sanoi, että Jeesus, jos sinä olet olemassa, niin sinun nimessäsi väistyköön tuo pahan valta. Nuo demonit väistyköön Jeesuksen nimessä. Ja yhtäkkiä ne lähti. Hän alkoi ihmetellä, miten ihmeessä Jeesus on vaan profeetta. Miten ihmeessä ne tottelevat profeettaa. Ja kuinka ollakaan hän sitten alkoi rukoilla, kun hän ajatteli, että onko hän joutumassa väärälle tielle. Hän alkoi rukoilla, että Allah, että näytä mulle oikea tie. Onko väärässä vai oikeassa? Mikä tämä on? 2 viikkoa meni eikä minkäänlaista merkkiä Allahilta.
niin hän raivostui oikein ja sanoi raivossansa, että minä sanoudun alas sinusta irti täydellisesti tässä ja nyt. Ja kuinka ollakaan yhtäkkiä Jumalan läsnäolo laskeutui siihen huoneeseen. Väkevä Jumala. Hän tiesi, että nyt on Jumala täällä näin. Ja hän tuli niin syntiseksi. Hän koki niin hirvittävän synnin tunnon. Hän ajatteli, että miten se voi olla mahdollista, kun Korani sanoo, että vasta tiedetään rajalla, kun ollaan kuolleita, niin tiedetään, että ollaanko me tarpeeksi hyviä vai syntisiä. Ja nyt yhtäkkiä on hirveä synnin hätä. Ja hän on ihan kauhuissansa, kunnes kokee yhtäkkiä, että olkapäälle laskeutuu käsi ja kuuluu ääni, joka sanoo, minä annan sinulle anteeksi. Hän ihmettelee, kysyy, kuka sinä olet? Hän sanoo, minä olen tie, totuus ja elämä. Ihan kaikkinen Jumala. Ja saman tien hän tuntee, kuinka hänen syntinsä on anteeksi annettu. Ja hän on niin riemuissaan, että hän päättää, että hän lähtee nyt kertomaan koko vankilassa. Kaikki oli muslimeja siellä, niin hän meni kertomaan. Toiset hyväksyivät sen, toiset tuli uskoon, toiset olivat hirveän vihaisia. No sitten hän sanoi, että kun hänellä ei ole Jumalan sanaa, ei ole Raamattua. Hän tiesi, että kristityt lukee Raamattua ja hän halusi Raamatun. Sitten yksi kaveri siellä sanoi, että tiedätkö, mullapa on sulle jotakin täällä. Kaivaa laukustansa jotakin ja siellä on kirja, jonka kansissa ei ole mitään merkintää. Ja hän ajatteli, että joo, että se on Raamattu ja suutelee sitä, niin kuin muslimit Koraniakin suutelee. Avaa sen ja huomaa, että en mä osaa mitään. En mä ymmärrä tätä. Tämä kieli on vierasta kieltä. Se oli englanninkielinen Raamattu. Ja hän kuulee äänen, joka sanoo, että lue. Ja hän sanoo, että en mä ymmärrä, en mä osaa. Ääni sanoo hänelle 3 kertaa lue ja sitten hän alkaa lukea yhtäkkiä ja hän alkaa ymmärtää. Ja hän lukee sitä englanninkielistä Raamattua, jota hän ei periaatteessa pitäisi ymmärtää ollenkaan. Hän lukee ja lukee. Sitten hän pääsee ulos sieltä vankilasta, jossain vaiheessa tapaa jonkun naisen, jonka poika on sairaana ja rukoilee sen pojan puolesta, kun näkee, mitä Jeesus teki siellä. Ja oli lukenut Raamattua. Ja se poika tuli terveeksi. Sitten päättää, että hyvänen aika hänen pitää mennä moskeijaan. Siellähän kaikkien pitää saada tietää, että Jeesus onkin Jumalan poika ja että totuus on siinä. Ja niin hän lähtee sinne moskeijaan kertomaan. Ja no siellähän imaami ottaa hänet eti kiinni ja sanoo, että nyt lähdetään kivitetään tämä mies. Ja se nainen tulee sinne moskeja ja sanoo, että älkää tappako sitä miestä, se rukoili mun pojan puolesta eilen ja se mun poika tuli terveeksi. Ja tämä imami hakee kaikki mahdolliset sairaat moskeen ympärille ja sanoo, että rukoile näiden puolesta, jos ne kaikki tulevat terveeksi, niin me emme kivitä sen. Ja niin siinä kävi, että hän rukoili heidän puolestaan ja Jumala paransi kaikkea. Eikä häntä kivitetty. Vaan imami tuli uskoon ja imamin perhe tuli uskoon ja siellä kylällä tuli vaikka ketä uskoon. Nyt on jossain, jos en mä muista oikein, oliko Yhdysvalloissa tai Kanadassa, hänellä on seurakunta siellä useamman vuoden ollut. Mutta kun hän kertoi tästä tilanteesta, niin hän vieläkin kynnelit silmissä kertoi. Miten Jumala on niin armollinen, miten Kristus antoi hänelle synnit anteeksi. Miten Jumalan voima on niin suuri, että voi tapahtua mitä tahansa. Tiedätkö, Jumala haluaisi sen tapahtuvan meillekin, kun me uskossa otamme vastaan se, mitä Jumalan sana sanoo. Kun me pysymme hänessä, kun me olemme hänessä, kun me elämme hänessä. Kun me tunnustaudumme hänen omaksensa, julistamme Jeesusta Kristusta elämällämme, niin hänen ihmeensä voivat tapahtua sinun elämässäsi ja minun elämässä. Kaiken sen kärsimyksen keskellä, kun hän tulee suureksi sinulle, niin sillä se kärsimys menettää voimansa ja alkaa tapahtua ihmeellisiä asioita. Jumalan ihmeitä.
siihen Jumala meitä kutsuu tänä päivänä. Rukoillaan taas. Isä, Jeesuksen nimessä me kiitämme ja ylistämme sinua. Herra, sä oot niin väkevä, sä oot niin voimallinen, mutta ennen kaikkea sä oot niin armollinen ja rakkaudellinen. Herra, sinä teet ihmeitä ilman määrää. Sinä lähetit poikasi Jeesuksen. Me kiitämme tuosta Kristuksen verenvoimasta tänä päivänä, joka edelleen puhdistaa synnistä, kun me syntimme, tunnustamme ja hylkäämme. Herra, me pyydämme uudistaa meidän elämä. Vedä meitä tykösi lähemmäs, Jeesus. Anna sun pyhän henkes väkevällä tavalla vallata meidät. Osoittaa meille tietä, Herra. Herra, niin kuin tuossa tuolle Filadelfialle, kun se oli sanottiin, että minä olen avannut oven, eikä kukaan sitä sulje. Herra, anna se armo, että meidän elämässämme aukeisivat ne ovet, jotka sä oot tarkoittanut auettavaksi, aukastavaksi. Sen tähden, että me olemme sun omias. Ja sen tähden, että mahdollisimman moni saisi kuulla evankeliumia. Meidän rakkaat vois tulla uskoon. Meidän elämä vois muuttua. Meidän, se, mikä meidät on tehnyt heikoksi ja huonoksi ja mahdottomaksi, se kärsimys, mihin me ollaan ikään kuin käperrytty itsessämme, saisi menettää merkityksensä ja sun voimas tulla meille voimaksi ja meidän sisimpäisemme, meidän sydämemme saisi uudistua oikein palaa Jumalan tulta. Herra, anna se armo jokaiselle kuulijalle. Ja Isä, jos siellä on joku, joka ei Kristusta vielä tunne eikä sinua tunne, Isä, vedä Kristuksen tyköä. Avaa sydämelle ymmärrys, ottaa hänet vastaan ja näytä se ihmeellinen tie, jonka sä oot hänelle valmistanut Kristuksessa. Ja Herra, opeta, johdata oikealle tielle. Herra, me kiitämme meidän maasta, meidän kansasta ja pyydämme, anna anteeksi meidän kansan synnit. Herra, me ollaan syntinen kansa, me pyydämme, Isää, ilmesty meidän kansan keskellä. Anna evankeliumin tulla julistetuksi puhtaasti, anna Jumalan sanan totuuden säilyä kokonaisena meidän kirkossa ja seurakunnissa, Isää. Anna se armo, että herätät väkeviä Jumalan miehiä ja naisia, jotka julistavat väkevästi Jumalan sanaa, joille, jotka eivät anna periksi millekään pelolle, millekään vihollisen vaatimuksille, vaan Herra, pitävät kiinni Jumalan sanan totuudesta. Herra, siunaa meidän kansaa sillä armolla. Siunaa meidän kansan johtajia, Isä. Armossasi ilmesty meidän hallituksessa ja eduskunnassa. Anna viisaita päätöksiä, oikeita päätöksiä. Anna Jumala sun sydämeltäsi viisautta ja ymmärrystä. Ja ennen kaikkea, Herra, me pyydämme avaa heidän sydämensä silmät näkemään totuus Jeesuksessa Kristuksessa. Ja Isä, vielä kannamme nuo tulevat presidentinvaalit. Herra, me pyydämme, armahda meidän kansaa ja anna presidentti, jonka arvot ovat sun sanasi mukaiset arvot. Herra, me pyydämme ihmettä meidän kansalle. Ja anna meille herätys kansana. Anna synnin tunto, anna siluita. Anna meidän kääntyä sun puoleen sisään. Jeesuksen nimessä me pyydämme. Aamen.